työskentelen tässä Liperin kunnalla vapaa-aikaohjaajana, eli hyvin pitkälti työ menee tuossa nuorten kanssa toimiessa, että nuorisotalotyötä, kansainvälistä nuorisotyötä ja nuorisoneuvoston ohjausta ja sitten totta kai kaikennäköistä toimistohommaa ja palaveriakin työhön kuuluu. No, nykyisen tehtävään päädyin ihan hakemuksen kautta, että täällä Liperin kunnassa oli avoin vapaa-aikaohjaajan työtehtävä, tai itse oli kaksikin silloin samaan aikaan auki. Ja niitä sitten niin hain ja tämän toisen pestin tästä sitten sain tuossa syksyllä 2014. Että ihan tämmöisen perinteisen hakemuksen kautta. No, kun valmistuin sieltä Niittylahdesta, niin sitten se armeija siitä alta pois ensin vuoden verran siinä. Ja sitten armeijan jälkeisen syksynä itse olin töissä tuolla Niittylahdessa. Siinä alkuun meni jonkun, mikä se silloin nimike olikaan, vähän niin kuin työharjoittelun kautta sinne taloon sisään. Ja sitten sen jälkeen sitten Joensuun kaupungilla vajaa pari vuotta tullut oltua tässä alan töissä Kontiolahdessa. Kontiolahden kunnalla kerkesi olla reilun puoli vuotta nuorisotilalla töissä ennen kuin sitten tänne Liperiin tosiaan paikka aukesi ja hain ja sain. No, työllistymisessä mä aina, kun ollut työssä oppijoitakin ohjattavana tai uusia alalle tulijoita, niin on aina vähän vinkannut, että kun on työssäoppimisjaksoja, mitkä nykyisin on tuolla niin kuin ammattikoulun puolella, on paljon pidempiä ne jaksot, mitä ne oli aikanaan meillä, ja niitä otetaan vähän enemmänkin olla. Että kannattaa niin kuin monipuolisesti käydä tutustumassa siihen työkenttään. Ja sitten semmoisten positiivisten muistijälkien jättämistä mä aina kanssa, että kun menee onpa se kesätyöpaikka, työssäoppiminen, sijaisuus, mikä tahansa tämmöinen työtehtävä, niin jättää semmoisia hyviä positiivisia jälkiä sinne, että hoitaa hommat kunnolla ja kunnialla. Että niistä varmasti on niinku hyötyä sitten tulevaisuudessa, että tälläkin alueella silleen niinku alan ihmiset tuntee hyvin paljon toisiaan ja sitten kun hakee töihin, niin siellä kysellään sitten, että ai sä oot ollut tuolla työssä oppimassa, niin helposti soitetaan sitten, että no minkälainen henkilö tää on ollut. No, jatkosuunnitelmia tälle alalle itsellä on sellaisia, että ehdottomasti haluan kyllä pysyä alalla ja sitten on koulutuksen myötä tietysti, kun tuon yhteisöpedagogin käytöstä, niin tavoitteet on tuonne esimerkiksi tehtävistä tälle alalle, että ne kovasti houkuttaisi. Miksei ehkä jonkinnäköiset projektitkin, että vähän katsoa niin kuin uudenlaisiakin työtehtäviä. Että nykyisessä työtehtävässä viihdyn vallan mainiosti ja todella hyvät työtehtävät on itsellä, mutta on halua sitten nähdä myös vähän vielä enemmän. Ja työura on kumminkin sen verran monta vuosikymmentä vielä tuossa edessä, niin sellaiset tavoitteet sinne on. Thank you.